Siviiliyksikkö 4 saapuu Otaniemen kirjastoon. Onko se tästä näin? Tästä näin. Joo. Me ollaan nyt täällä Espoon puolella. Tämmönen kirjastokeikka. Me hoidetaan nää viikoittain. Tosiaan kun katsoo tätä, niin nää on ihan täynnä. Osa on suomeksi, osa on englanniksi. Mä korjaan nää kaikki. Mä korjaan yleensä kaiken. Joo, tää mä oon ehtinyt korjaamaan. Joo. Ja eihän siis tää työ ei kyllä tekemällä lopu. Jos katsoo vaikka tätä. Olen sinun huorasi, toivoo Susanna. Ja no tässä nyt on toinenkin virhe, mutta tää ei voi olla tää koko puhelinnumero. Mutta me ei puututa niihin asioihin. No, mä aina oon ajatellut sitä silleen, että mä en halua niin kuin tuhlata elämääni. Vaan mä haluan tehdä asioita, jotka on tärkeitä, jotka on vähän rankkoja, mutta joilla on, oikeasti on väliä. 10 kirjainta vaaka on obligaation kaltainen arvopaperi. Tohon vaakaan. Debentuuri. Debentuuri. Kaikki yksiköt kuulolla. Lataranta 8, 402, Pertta tehtävä. Eli 402 Pertta tehtävä. Se on ihan tossa noin. Se on muuten tossa noin. Joo. Nattu on sellainen sana, joka tarkoittaa naaraspuolesta koiraa. Se petti mua parhaan kaverin kanssa. Hei kuule, se on ihan kielitoimisto suosittelee käsitystä ja ilmaisua kevytkenkäinen nainen. Ihan tosi. Oliko viimeinen kerta? En tiedä, kyllä oliko viimeinen kerta. Nyt turpakkiin. Tarkkaillaan sitä kieltä jatkossa. Ei kukaan muu saa niin paljon virheitä kiinni kuin me. Ei saa. Messa vaan. Okei. Tää oli niinku ehkä pääkaupunkiseudun paras paikka. Monesti haettiin täältä hampurilaiset, mut kato nyt näitä. Siis mikä tää on? Tää tussi ei pysty tähän, kun tässä on tää kalvo välissä, niin me ollaan suljettu tää paikka. Mikä tällä työssä on rankinta? Kyllä se varmaan siis joku tollanen tyyppi, joka ei välttämättä niin kuin, no okei, saattaa osata, mutta ei vaan välitä. Pitäisikö veronkevennykset kohdistaa mielestänne vain suurituloisille? Erinäisten tahojen toimesta muodostaneen erilaisia näkökulmia, eli markkinavoimien viitekehyksessä globaali taho korostaisi. Me käydään aina yhdessä kahvilla aamulla. Ollaan löydetty rautatieaseman Robert's Coffee on semmonen, että me tehdään yhteistyötä niiden myyjien kanssa. Siellä on just kaikenlaista italialaista kahvilaatua ja muuta, mutta me ollaan ajatellut silleen, että se on niinku suomen kielen mukaan. Mukavasti ne aina niinku luetuttaa meillä ne jutut. Ne lähettää vaan ne kaikki paperit sieltä ja me katsotaan ne läpi, että hei älä nukaa. Niin tässä me tullaan nyt tähän, tää on tää kotimaisten kielten tutkimuskeskus, kielitoimisto, kielari, niin kuin me sanotaan. Ja meillä on tässä tää toimisto, 3. kerros, näköalat tonne puistoon. Niin, pitäisikö me itse asiassa näyttää se? Kyllä, me voidaan siellä käydä, joo. Eli se on tästä tosiaan sisään ja 3. kerros. Muistatko sen? Me käydään joku toinen kerta täällä toimistolla. Meitä ei kuitenkaan ole kauhean paljon.
2. Niin meitä on 2 Suomessa. Mä oon kuullut, että Jenkeissä on enemmän, mutta meillä ei ole mitään yhteyksiä siinä. Joo, ei ne Suomea osaa. Niin. Tää missä me nyt ollaan, tää Hakaniemi, niin tää on ihan koko maan mittakaavassa niin yksi pahimpia paikkoja. Jossain Käpylässä tehdään 10 yhdyssanavirhettä päivässä, niin täällä puhutaan sadoista. Täällä tietty kirjoitetaankin enemmän. Et jengi käyttää sekaisin kaikkea, siis ne on possessiivisuffiksia, tulee alisteisia sivulauseita, säpassiivia, anglismeja, you name it. Esimerkiksi tossa noin 4. kerroksessa siellä on semmonen ihme kommuuni, että siellä porukka viljelee kaikkia ulkomaalta tuotuja sanontoja. Niin mehän puhutaan ihan mitä sattuu, mutta meillä on lisenssi siihen. Siinä vaiheessa, kun osaa sen kielen, niin siinä vaiheessa sitä saa sitten käyttää väärin. Tuntee ne säännöt, mitä rikkoo. Se on se kielipoliisin kaste, jonka jälkeen kaikki on sallittu. Niin, siis kaikki palkitsevinta. Niin. No, ehkä se on se, kun välillä näkee jotain kidejä tuolla tekemässä tavallaan meidän työtä, laittamassa pilkkuja sinne, minne ne kuuluu. Niin, ja jotenkin tajuaa sen, että me ei olla niinku yksin tekemässä. Me ei olla yksin tässä taistelussa. Että tuolla on semmoinen yhteiskunta, joka välittää. Ja se on se yhteiskunta, johon mä haluan kuulua. Jossa meillä on sijaa. Tässä saattaa mennä vielä hetki.